Wow, älä vielä scrollaa ohi. Ihan oikeasti, erityisesti jos olet opiskelija. Pysy hetki tässä. Mä oon Ira Suomesta ja voin auttaa ketä tahansa luomaan sukupolvien varallisuutta 8 euron klubin avulla. Jätä kommentteihin lempiemojisi, niin kerron lisää. Et ehkä ole yhtään samanlainen kuin minä tässä asiassa, mutta sanon sen silti. Valitat ja vingut siitä, että olet rahapulassa ja kamppailet, mutta et tee tätä yhtä helvetin asiaa. Tämä on helpoin ja yksinkertaisin sivutulo, jonka olen nähnyt netissä vuosiin. Ja olen ollut mukana tässä maailmassa jo muutaman vuoden. Olen tehnyt tätä muutaman kuukauden ja saan palkkaa joka kuukausi ja se kasvaa koko ajan. Olen siis ihan äimänä. Olen laittanut mun perheellenikin tilit myös mun alle ja heidän tulevaisuuteensa on näin turvattu. Tein jopa koirillenikin omat tilit ja nekin tuottavat. Niin helppoa tämä on. Emme osta tai myy tuotteita, emme osta kursseja myydäksemme kursseja. Tämä ei ole mikään high ticket affiliate-meininki, mitä pitää jälleen myydä tai muuta sellaista. Tämä sopii täysin aloittelijoille eikä mukana ole mitään monimutkaisia vaiheita. Meillä on 90% valmiiksi tehty systeemi, joka auttaa kaikkia onnistumaan. Sekä ilmainen koulutus saatavilla myös suomeksi. Voit aloittaa ja jo viikon päästä voit alkaa tienata. Mutta jos sulla on paska-asenne ja ajattelet, että kaikki on huijausta, niin voit ihan rauhassa jatkaa scrollaamista, okei. Älä kysy lisätietoja. Mutta jos sulla on mä pystyn tähän asenne ja kamppailet taloudellisesti, jätä kommentteihin lempiemojisi, niin mä näytän sulle tarkalleen mitä pitää tehdä, jotta tienaat enemmän tänä vuonna.